Vielä ennen kuin lumi tulee maahan, niin me Epic Eventsillä ajateltiin heittää ilmoille pienimuotoinen haaste. Ja tämä haastehan koostuu 4 osasta, josta ensimmäinen on E, eli etunojäpunnerus. Kuinka monta etunojäpunnerusta saat tehtyä minuutin aikana. P, eli pikajuoksu, 100 metrin matka. Kuinka nopeasti juokset 100 metriä. I, istumaan nousu. Kuinka monta vatsaa saat minuutissa. Ja sitten loppuvastuksena C, eli Cooperin testi. Kuinka pitkälle juokset 12 minuutin aikana. Se on täällä motivaatio montulla. Tuo tulos tässä jäi pieneksi. Tää varmaan kauhaista. Varmaan 40 tienoilla niin. Toivottavasti. Eli Epic haaste saa lähteä suorittamaan.